Oletko koskaan miettinyt, miksi pelastus on välttämätöntä? Ihmiset ovat huutaneet turhautuneita syntymästään asti. Aluksi se huutaa nälän takia. Sitten hän huutaa ja pyytää apua. Ja lasten kasvaessa syntyy erilaisia turhautumisen muotoja. Mitä on niiden halujen taustalla, joita ihmiset ovat hautoneet syntymästään asti? Ihmiskunnan syntymästään asti kokemien turhautumisten taustalla Raamattu todistaa seuraavasti. Sitä kutsutaan ahneudeksi, kateudeksi, vihaksi, suuttumukseksi, riidaksi ja niin edelleen. Pienet lapset ovat ahneita, kateellisia ja vihamielisiä, vaikka heitä ei opetettaisikaan. Tämä on seurausta synnin vaikutuksesta, joka alkoi äidin kohdussa. Tämän ihmisluonnon vuoksi maailma on täynnä vihaa, konflikteja, rikollisuutta ja sotaa. Daavid tunnusti, katso, minä synnyin synnissä, ja äitini siitti minut synnissä. Ihmisistä ei tule syntisiä vähitellen, he syntyvät syntisiksi. Siksi tätä syntiä kutsutaan perisynniksi, ja sen alkuperä on siinä, että ensimmäiset ihmiset, Aadam ja Eeva, kapinoivat luojaa Jumalaa vastaan. Koska ihmiset eivät voi omin avuin poistaa tätä Jumalan tuomitsemaa syntiä, synnin ongelmaa ei ole mahdollista ratkaista. Jumala on jo sanonut, ihmisen sydämen taipumukset ovat pahat lapsuudesta asti. Ihminen syntyy syntisenä, elää synnissä ja kuolee syntisenä. Raamattu todistaa, ihmisen on määrä kuolla kerran, ja sen jälkeen tulee tuomio. Elämä ei pääty kuolemaan, ja kuoleman jälkeen odottaa 2 ikuista maailmaa. Tuossa risteyksessä sinun on itse päätettävä, menetkö taivaaseen vai helvettiin vielä eläessäsi. Raamattu julistaa, tie, joka miehestä näyttää oikealta, vie kuolemaan. Saatat kulkea parhaillaan kuoleman polkua. Siinä tapauksessa sinun on palattava takaisin selveytyäksesi. Ne, jotka eivät ole hylänneet syntejään, saavat iankaikkisen rangaistuksen Jumalan tuomion kautta, nimittäin rangaistuksen joutua helvettiin. Jumalan ihmeellinen armo tuli kuitenkin epätoivoon vaipuneelle ihmiskunnalle. Jumala uhrasi oman poikansa poistaakseen ihmisen synnin. Koska Jumalan periaatteena on, että synti täytyy pestä pois synnittömän vanhurskaan verellä, Jumala lähetti poikansa maailmaan ihmismuodossa ja vuodatti vanhurskaan verensä ristillä. Siksi Raamattu todistaa, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Jumala on julistanut, että jos uskomme Jeesukseen Kristukseen, Jumalan poikaan, joka tuli tähän maailmaan ja vapahtajaan, joka pelastaa meidät synnistä, me pelastumme. Toisin sanoen se tarkoittaa, että Jeesus Kristusina vuodatti verensä ja kuoli ristillä maksaakseen syntiemme hinnan. Selitän lyhyesti pelastuksen periaatteen kuvan avulla. Jotta voit ottaa Jeesuksen Kristuksen vastaan vapahtajanasi, sinun on ensin tunnustettava olevasi syntinen ja tehtävä vilpitön parannus Jumalalle. Sitten tapahtuu hämmästyttävä hengellinen tapahtuma. Kun teet vilpittömän parannuksen synneistäsi, kaikki syntisi siirtyvät Jeesukselle. Tämä johtuu siitä,
että Jeesus vuodatti verensä ristillä maksaakseen syntisi hinnan. Tämä hengellinen vaikutus ilmenee, kun uskot vilpittömästi Jeesukseen. Jos kaikki syntisi siirretään Jeesukselle, niin samalla myös Jeesuksen puhdas vanhurskaus siirretään sinulle. Sinua pidetään vanhurskaana Jumalan edessä, koska olet ottanut vastaan Jeesuksen vanhurskauden. Vaikka olisit tehnyt syntiä menneisyydessä, Jumala on luvannut, ettei hän muista kaikkia noita syntejä. Tämän Jumalan lupauksen ansiosta sinusta tulee Jumalan lapsi, ja Jumala johdattaa sinut taivaaseen. Nyt sinun täytyy ottaa Jeesus Kristusina vastaan vapahtajanasi sydämeesi ja uskoa häneen vakaumuksella. Otatko Jeesuksen vastaan vapahtajanasi? Jos olet samaa mieltä, lue seuraava rukous ääneen. Jumala, olen tehnyt paljon syntejä ajatuksissani, sanoissani ja teoissani. Näiden syntien takia suhteeni pyhään Jumalaan on katkennut, ja olen tajunnut, että elämäni on haalistumassa ikuiseen kärsimykseen. Jumala, olen nyt tullut sinun eteesi. Uskon, että Jeesus on Jumalan poika ja tuli maailmaan rakastamaan ja pelastamaan minut. Uskon myös, että Jeesus itse kuoli ristillä ja kantoi ansaitsemani rangaistuksen minun puolestani. Jumala, olen kääntynyt pois menneistä vääristä ajatuksistani ja synneistäni ja kadun vilpittömästi. Anna kaikki syntini anteeksi. Juuri tällä hetkellä avaan sydämeni oven ja otan vastaan Herran Jeesuksen Kristuksen vapahtajakseni. Uskon, että Jeesus on vapahtajani ikuisesti. Rukoilen Jeesuksen nimessä. Aamen. Nyt sinusta on tullut uusi ihminen. Raamattu todistaa, että tämä tapahtui Jumalan sanan voimalla ja että tätä kutsutaan uudestisyntymiseksi. Hengellisesti uudestisyntynyt ihminen tarvitsee hengellistä ravintoa, ja tuo ravinto on Jumalan sana. Siksi Raamattu todistaa, niin kuin vastasyntynyt lapsi, himoitkaa hengen väärentämätöntä maitoa. Toisin sanoen se tarkoittaa Raamatun sanan kaipaamista. Jos luet Raamattua joka päivä, sinusta kasvaa hengellisesti kypsä ihminen. Kun luet Jumalan sanaa, voit hengellisesti kuulla Jumalan äänen ja puhua Jumalalle rukouksen kautta. Silloin Jumalan lupaama taivaan toivo loistaa sydämessäsi entistä kirkkaammin.